Nytkö se on vihdoin tapahtunut? Jukasta on tullut varovaisen härkäisestä ultrahärkänen Bitcoinin suhteen. Vanovas, vanovas, vanovas. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Viime viikolla lupailtiin vähän, että tulisi semmoista niin kuin Suomi-jaksoa, mutta valitettavasti vieras, joka oli tänne buukattu, niin joutui perumaan, mutta ei hätää. Pyritään tekemään se jakso mahdollisimman pian. Mutta toinen jakso, mitä on nyt pyydetty viime aikoina paljonkin, on Bitcoin-jakso. Eli tänään puhutaan aika pitkälti vain ja ainoastaan Bitcoinista. Ja meillähän on aina ennen ollut täällä joku vieras asiantuntija vähän niin kuin kertomassa heidän näkemyksiä ja heidän tavallaan puoleltaan sitä tarinaa, mutta tänään ehkä pyritään nyt meidän puolelta, varsinkin sun puolelta, koska sä oot ehkä enemmän meistä kahdesta ollut se skeptikko ja varovaisen härkänen. Ja ehkä sun kohdalla tämä oppiminen ja opiskelu Bitcoinin suhteen on nyt ehkä ottanut niitä semmoisia niin kuin isompia harppauksia. Et ennemmin oot ollut aikaisemmin niissä jaksoissa kuunteluoppilaana, mutta tänään oot sitten niin kuin jakamassa sun kehittelemiä teorioita ja näkemyksiä aiheesta. Kyllä me sinällänsä ollaan oltu ihan positiivisia Bitcoinin suhteen, että ollaan nähty, että sillä on osansa siellä allokaatiossa jo vuosia sitten, mutta tämä on vaatinut aikaa, jotta sen niin kuin näkee, että tämä sykli toisensa jälkeen ikään kuin toimii samalla tavalla ja todistaa itsensä. Mutta koitetaan tänään kertoa tämä Bitcoin-tarina, sillä on niin kuin ehkä pikkasen eri tavalla kuin muut on kertonut sen ja miten mä itse sen koen, koska se voi pikkasen poiketa siitä valtavirrasta. Katsotaan, jos niin kuin semmoiset, jotka ei ole ehkä vielä sitä ymmärtänyt, niin ymmärtää sen paremmin sen jälkeen. Ja koitetaan tuoda myös niille, jotka on jo mukana tässä Bitcoinissa, niin ehkä uusia näkökulmia. Ja etenkin niin kuin koitetaan taklata näitä viimeaikaisia kehityskulkuja ja sitä, mitä se tarkoittaa sitten koko tolle kryptomaailmalle. No mikä tässä nykytilanteessa on sitten saanut sut härkäisemäksi näiden tulppaanien suhteen? No jos miettii sitä historiaa, niin periaatteessa Bitcoinihan on jo 16 vuotta vanha. Eli ollaan nähty jo tosi monta sykliä tässä. Bitcoin on dropannut se ensimmäisessä syklissä, dropattiin 90% vähän päälle. Kahdessa seuraavassa oli 80%. Ja nyt tämä viimeisin karhumarkkina, mikä nähtiin 22, niin siinä tultiin huipusta alas noin 75%. Ja aina ollaan tultu uusiin huippuihin ja ikään kuin se niin kuin tarina siellä taustalla on pysynyt sinällänsä eheänä ja Bitcoin on ikään kuin pystynyt hintakehitykselläänkin osoittamaan sen, että se ei ole ollut mikään kupla tai ohimenevä ilmiö, vaan ikään kuin se niin kuin toimii kuten on luvattu, ja kun katsotaan niin kuin käyttäjämääriä, niin ne kasvaa koko ajan. Et huolimatta myös siitä hintaliikkeestä, mitä ollaan nähty, nuo isotkin dropit, mitä ollaan nähty karhumarkkinoissa tai niin sanotussa kryptotalvissa, niin koko ajan ne käyttäjämäärät on kuitenkin siellä taustalla kasvanut. Eli periaatteessa se niin kuin teknologian käyttöönotto on niin kuin koko ajan mennyt eteenpäin, vaikka se hintaliike on ollut rajua niin kuin molempiin suuntiin aina välillä. Niin tässä on hyvä erottaa se, että onko joku asia kupla tai onko siinä vaan tullut jonkinnäköinen ylilyönti sen hinnan suhteen, että kuplathan ei varsinaisesti ikinä palaudu takaisin niille tasoille, missä se on joskus käynyt. Että jos Bitcoinissa tulee välillä se, että lähdetään ihan semmoiseen niin kuin pystysuoraan nousuun, siinä tulee selkeästi ylilyönti sen hinnan kautta ja luonto korjaa se sitten alas, mutta jos hinta on palannut kerta toisensa jälkeen korkeammille tasoille kuin missä on aikaisemmin oltu, niin kuinka kuplaksi silloin sitä voi oikeastaan niin kuin mieltää edes? Juuri näin. Ja tuossa varmaan niin kuin tämä ihmisluonto näyttäytyy siinä hinnanmuodostuksesta erittäin vahvasti ja niin kuin ehkä vahvemmin vielä kuin tuolla osakepuolella tai muissa markkinoissa. Että nimenomaan se ikään kuin vahva hintaliike, mitä ollaan nähty, kun puhutaan yleensä moninkertaistumista siinä sen nousumarkkinan aikana, niin se aiheuttaa sen FOMOn ja sen niin kuin massat, jotka tulee mukaan liian myöhään ja nähdään se perinteinen laumakäytös ja saadaan sitten noita ylilyöntejä. Mä näin X:ssä aika hyvän twiitin tästä aiheesta, just tästä kuplautumisesta, että onko kyseessä
kupla vai onko kyseessä vaan härkämarkkina, jossa sä et ole mukana? Et siinä on niin kuin vissi ero. Hyvä pointti. Ja nimenomaan jos miettii niin kuin tätä historiaa vielä, niin 16 vuotta, ensimmäiset yli 10 vuotta, jos seurasi vaikka talousmediaa tai mitä mediaa ylipäätänsä, joka kirjoitti Bitcoinista, niin ainahan kirjoitettiin, että se on kupla, se tulee menemään nollaan, arvo ei perustu mihinkään ja aina oli kaikki negatiivisia asioita esillä. Ja se oikeastaan niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana on alkanut tapahtumaan niin kuin selkeää muutosta, josta ehkä niin kuin selkeä muutos on tapahtunut tässä vielä viimeisen vuoden aikana samaan aikaan, kun tämä regulaatio, joka aikaisemmin oli niin kuin rajoittava tekijä, niin on kääntynyt sallivaksi ja nyt näyttää siltä, että se on kääntymässä ennemminkin tukevaksi tekijäksi sitten seuraavan hallinnon aikaa. Eli siinä on niin kuin tosi iso tämmöinen niin kuin mannerlaatat tärisee ja heiluu ja muuttuu Bitcoinin näkökulmasta, koska sillä on todella isoja merkityksiä sitten, niin kuin kohta käydään vähän tarkemmin läpi. Mutta tosiaan, jos mennään vielä takaisin vaikka tuohon vuoteen 2019, niin jos muistat, silloinhan Facebook oli tuomassa omaa tämmöistä virtuaalivaluuttaa Libraa markkinalle, ja siellä oli mukana siinä samassa ikään kuin konsortiossa isoja firmoja, niin kuin Visa, Mastercard, PayPal, oliko tyyli Uberikin siellä mukana. Ja silloin se niin kuin homma torpattiin siihen, että niin kuin valtio ja regulaattori oli niin vahvasti vastaan, että Facebook joutui niin kuin lopettamaan sen ohjelman kokonaan. Ja se on ollut niin kuin tähän mennessä myös niin kuin ton jenkkihallinnon näkökulma, että kaikki tämmöinen pitää torpata saman tien, koska periaatteessa ollaan koettu isoksi uhkaksi, että nämä digitaaliset ja virtuaalivaluutat jotenkin nousee niin vahvaksi, että ne lähtee oikeasti uhkaamaan sitten näiden niin kuin omien valuuttojen asemaa ja se regulaatio on sen takia ollut niin tiukkaa ja se on tähän asti, niin kuin viime vuoteen asti käytännössä niin kuin ollut, kunnes sitten niin kuin periaatteessa oikeusistuimen päätöksillä tuon jenkki-finanssivalvonnan eli SEC:n niin kuin tahtoa vastaan lähdettiin niin kuin antamaan myönteisiä päätöksiä näissä niin kuin oikeuskeisseissä ja niin kuin sitä kauttakin SEC joutui sitten niin kuin pitkin hampain lopulta hyväksymään nuo krypto-ETF tai Bitcoin ETF tuossa vuoden alkupuolella. Ja tämä on nyt avaamassa portteja niille isommille rahamassoille, jotka pystyy sitten niin kuin näihin reguloituihin pörsseihin tai sen oman sijoitusmandaatin sisällä tapahtuvaan sijoitusuniversumiin päästään sitten niin kuin kiinni näihin tuotteisiin. Vaikka aikaisemmin oltaisiin haluttu sijoittaa Bitcoin, niin se ei välttämättä ole ollut mahdollista, koska on ollut sääntelyä tai sääntöjä, sisäisiä sääntöjä, että ei olla voitu lähteä siihen mukaan. Mutta tämä on nyt jo ratkaistu osittain näiden niin kuin ETFien toimesta ja instituutiotkin on alkanut tulemaan tähän mukaan. Me nähdään ne massiiviset rahavirrat, mitä noin jenkki-ETFiin on tullut. Ne ylitti just $100 miljardia tämän vuoden aikana ja se on niin kuin ETF-maailmassa jotain, mitä ei olla aikaisemmin nähty. Eli ikään kuin se rahahyökyaalto on ollut aika valtava tähän mennessä. Ja vieläkin kuitenkin Bitcoinin ja muihin kryptoihin suhtaudutaan aika skeptisesti monelta osin. Mutta jos nähdään nyt niin kuin tämän uuden hallinnon osalta, että regulaatiota lähdetään niin kuin löysyttämään ja Bitcoinissa tehdään entistä salonkikelpoisempi, niin uskon, että se vaikuttaa merkittävästi sitten niihin päättäjiin, jotka istuu siellä niin kuin rahakirstujen päällä. Puhutaan sitten niin kuin isommista instituutiosijoittajista, jopa eläkerahastoista tai niin kuin valtiotasolla tai sitten siellä yrityksissä toimitusjohtajat ja talousjohtajat, niin uskon, että niin kuin tämä kehitys saattaa nopeastikin lähteä siihen suuntaan. Että jos saadaan esimerkkejä siitä, kuinka isot toimijat lähtee ottamaan Bitcoinia käyttöön, niin pienemmätkin toimijat uskaltaa lähteä siihen mukaan tai ne muut isot toimijat uskaltaa lähteä siihen mukaan. Tästähän periaatteessa nähtiin jo esimerkkejä silloin ikään kuin edellisessä syklissä. Teslahan oli yksi näistä yhtiöistä, jotka niin kuin osti Bitcoinia tasolla parin kertaan 2021 ja jopa alkoi hyväksyä Bitcoinia maksutapana, mutta se sitä kohtasi nopeasti vastustusta nimenomaan tästä niin kuin energia- ja ympäristön näkökulmasta, mikä taas on ikään kuin se Teslan oma missio, niin Musk sen aika nopeasti silloin pysäytti. Mutta periaatteessa siellä oli semmoisia niin kuin lähtöjä jo, mutta se ei vielä lähtenyt silloin, mutta silloin myös tämä niin kuin yleinen ilmapiiri ja nimenomaan se niin kuin salonkikelpoisuus oli ihan eri tasolla kuin millä se nyt on.
ja millä se todennäköisesti tulee olemaan. Et tosiaan siellä, jos katsoo sitä Trumpin hallintoa, ketä sinne on nyt valittu, niin siellä on semmoisia super pro-Bitcoin-ihmisiä, eli sinne SEC-johtoon on valittu tämmöinen pro-Bitcoin-kaveri, ja viime viikolla Trump nimitti David Sacksin krypto- ja AI-tsaariksi. Eli tämmöinen uusi nimitys, joka kuulostaa ihan siltä, kun Musk olisi sen kuiskannut korvaan, että toi on niin kuin se nimi, millä halutaan kutsua tämmöistä kryptotsaaria. Ja nimenomaan tarkoituksena vähentää regulaatiota sekä sitten edistää sitä, että Trumpin vaalilupauksien mukaisesti tehdään Jenkeistä maailman kryptopääkaupunki. Mutta kaikki tämä huomioon ottaen, eletään erittäin mielenkiintoisia aikoja Bitcoinin näkökulmasta, mitä tulee tapahtumaan tässä seuraavien kuukausien aikana tai 12 kuukauden aikana tai vähintäänkin koko Trumpin 4 vuoden kauden aikana. Tässä voi tapahtua aika merkittäviä muutoksia ja siinä mielessä mä näen tässä niin kuin mahdollisuuden positioitua ennen kun kaikki tietää maailmalla, mitä on tapahtumassa ja ennen kuin ehkä niiden päätöksien kautta se kysyntä-tarjontabalanssi myös Bitcoinissa tulee muuttumaan, jos nämä päätökset tulee menemään läpi, niin kuin mä itse ajattelen, että ne mahdollisesti menee. Eli justiinsa se, että jopa jenkkivaltio lähtisi siihen strategiseen Bitcoin-reserviin, mistä on puhuttu jo, Trump on sen maininnut, tuolla on senaatissa jo käytännössä se lakialoitekin menossa. Ja jos näin tapahtuu, niin todennäköisesti silloin muitakin valtioita lähtee mukaan. Ja silloin, kun siitä tulee niin hyväksyttyä, että valtiot ostaa bitcoinia, niin näkisin, että se on aika helppo niin kuin astinlauta myös yrityksille lähtee ostamaan bitcoinia. Tesla luultavasti on siinä etujoukossa ostamassa bitcoinia. Se on sitten ensimmäinen Magnificent 7-yhtiö, joka ostaa sitä, jolloin muutkin helposti lähtee siihen mukaan. Ja se periaatteessa niin kuin avaa aika mielenkiintoisia mahdollisuuksia, jos siihen pystyy, tai jos tämä niin kuin tulevaisuus tulee tapahtumaan ja siihen pystyy positioitumaan nyt etukäteen ennen kuin ne todellisuudessa on ostamassa sieltä markkinalta noita bitcoineja. Mutta aika mielenkiintoinen niin kuin tilanne tällä hetkellä. Kyllä jos miettii niin kuin Suomen tätä bitcoin-skeneä, niin se on aika pieni. Tai sillä lailla, että itse kun tavallaan pyörii siinä kuplassa nyt vaikka Xn puolella, niin siellähän on tosi paljon tavallaan bitcoin-myönteisiä tyyppejä, mutta sitten jos me katsotaan isoa kuvaa ja koko Suomeen, niin ei me täällä Suomessa varsinaisesti olla hyväksytty bitcoinia semmoisena kuin mitä se on. Et siinä on edelleen se tavallaan skeptikoiden määrä ja vihaajien määrä ja kaikki se, niin se on tällä hetkellä edelleen paljon suurempi kuin taas sitten niiden tyyppien, jotka on jo hyväksyneet sen ja on ottaneet sen käyttöön omassa toiminnassa. Se on just näin. Ja tässä niin kuin huonoja uutisia niille, jotka nyt on erittäin skeptisiä näiden digitaalisten valuuttojen suhteen, koska ne digitaaliset valuutat tullaan työntämään kurkusta alas meille jokaiselle, käytännössä haluttiin tai ei. Eli käytännössä jos miettii sitä, että mitä Euroopan keskuspankki jo tällä hetkellä tekee ja on tehnyt jo pidemmän aikaan, niin se valmistelee digitaalisen valuutan käyttöönottoa. Digieuro on tulossa ja periaatteessa tämä on niin kuin kehitys, mihin tässä ollaan menossa, että kun meidän yhteiskunta digitalisoituu, niin myös valuutta muuttaa muotoaan hieman ja tulee digitaaliseen muotoon. Et siinä mielessä tämä digitalisoitumisen trendi on semmoinen, mitä ei pysty enää pysäyttämään. Ja todennäköisesti siinä ajassa, kun eletään digieurossa, niin monelle on sitten jo helpompaa luottaa myös tämmöisiin muihin digitaalisiin valuutoihin tai digitaalisiin omaisuuseriin. Mutta silloin voi olla taas niin kuin tämän arvonnousun kannalta selkeästi myöhäistä verrattuna tähän nykyhetkeen, kun ei olla vielä siinä tilanteessa, missä tullaan olemaan, tai mihin on ehkä se niin kuin aika selkeä näkymä, että missä todennäköisesti tullaan olemaan tuossa niin kuin joidenkin vuosien päästä. Voisin kuvitella, että Euroopan keskuspankin härveli, mitä he kyhää, niin siinä on kumminkin he tavallaan pidättää sen oikeuden siinä, että sitä voidaan printata lisää aina tarvittaessa, jolloin se ei sitten kummiskaan kilpaile Bitcoinin kanssa, että se ei ole niin kuin varsinaisesti sama asia, koska edelleen Bitcoinia on se tietty määrä, kun taas sitten näitä valtioiden tekemiä tai alueiden tekemiä omia valuuttoja, missä on se tavallaan printtausvara, niin se on silti erilainen. Se on vaan muutettu erilaiseen muotoon se valuutta. Kyllä, just niin kuin sanoit, eli tästä digieurosta on varmasti tulossa tämmöinen keskitetty järjestelmä, ja sinne ei ole niin kuin ohjelmoitu sitä ikään kuin inflaatiota samalla tavalla kuin se Bitcoinin on niin kuin ohjelmoitu, vaan se menee ennemminkin niin kuin päätösperusteisesti, joka tekee siitä sitten niin kuin epäluotettavan, ainakaan arvon säilyttäjänä, niin kuin tiedetään, niin valuutat ei arvoaan säilytä.
No nyt kun mennään keskustelussa eteenpäin, niin on ehkä hyvä, että me saadaan nyt sekä me kaksi, mutta sitten myös katsojat tavallaan samalle sivulle siitä, että millä määritelmillä me nyt tavallaan keskustellaan tästä asiasta, että onko kyseessä kala vai lintu, että siinä mielessä niin mikä on se sun näkemys Bitcoinista tällä hetkellä? Eli mikä se on? Nimenomaan, kun tuossa puhutaan digitaalista valuutasta, tai usein Bitcoin-keskusteluissa puhutaan siitä, että se on arvon säilyttäjä, se on maksuväline, niin mun mielestä nämä on ehkä huonoja sanoja, tai ainakin se, että miten sen itse mieltää, että mitä tämä kuvaa, koska noi ei ole välttämättä resonoinut mulle välttämättä niin vahvasti, koska se on ihan totta, että maksuvälineenä se ei välttämättä ole ensinnäkään hirveän käytetty tai hirveän toimivakaan, tai sitten arvon säilyttäjänä, jos miettii nimenomaan semmoista lyhytaikaista heiluntaa, niin se ei ole välttämättä hyvä siinä, ja niin kuin valuuttakaan se ei ihan niin täysin ole, että jos miettii niin kuin tätä niin kuin digitaalista omaisuutta tai varallisuutta, niin jos meillä tulee olemaan vaikka niitä digieuroja tulevaisuudessa, niin meillä on ehkä ennemminkin tämä Bitcoin on tämmöistä niin kuin digitaalista pääomaa. Ja se arvohan perustuu nimenomaan siihen, että tämä on tämmöinen niin kuin hajautettu järjestelmä, missä on niin kuin kymmeniä miljoonia, satoja miljoonia käyttäjiä sekä niin kuin paljon laskentatehoa, joka turvaa sen järjestelmän ja se ei ole riippuvainen mistään yksittäisistä tekijöistä. Se on avoin kaikille, se kaikki pystyy näkemään, mitä siellä tapahtuu ja kaikki tietää, että miten se on etukäteen ohjelmoitu. Eli se on nimenomaan se disinflatorinen vaikutus, joka luo sitä niukkuutta siellä Bitcoinin järjestelmän sisällä. Toisin kuin nämä meidän muut rahajärjestelmät, kun ne on tämmöisiä hyvinkin inflatorisia ja saatetaan nähdä niin kuin isoja inflaatiopomppuja, kuten viime vuosina ollaan nähty täällä länsimaissakin, saati sitten joissain maissa, missä tämä inflaatio on ollut paljon vahvempaa. Ja kun sanoin, että se ei ole arvon säilyttäjä itsessään, niin ennemminkin kuvaisin sitä arvon kasvattajaksi. Että sitten kun puhutaan pääomasta, ja sen ei tarvitse olla sellaista niin kuin joka päivä käytössä olevaa maksuvälinettä, niin arvon kasvattajana se on toiminut aika hyvin, koska jos me piirretään vaikka piste siihen, että 4 vuoden välein, että missä Bitcoin on mennyt, niin yksikään piste ei mene alemmaksi kuin se edellisen 4 vuoden piste. Et siinä mielessä se toimii niin kuin arvon kasvattajana, pääomana aika hyvin. Tuossa on ehkä hyvä mieltää myös se, että mihin sä vertaat. Me ehkä nyt, koska me eletään euroalueella, niin mehän totta kai verrataan sitä silloin euroihin. Että jos bitcoinia ostaa, niin se on aina vaan sen yhden bitcoinin, koska sen arvo ei laske, koska siellä on se tavallaan katto sille määrälle. Mutta sitten kun sä vertaat sitä euroihin, euroja tulee koko ajan lisää, ne ikään kuin dilutoituu sitä kautta, niin sehän tarkoittaa sitten sitä, että bitcoinin arvo nousee euroissa. Kyllä, ja jos olisi asunut Argentiinassa, missä ollaan nähty tuommoista hyperinflaatiota, niin se palkan ottamalla suoraan bitcoinissa tai kääntämällä bitcoineiksi se olisi ollut aika hurjaa se arvon nousu suhteessa siihen paikalliseen valuuttaan, miten siellä olisi suoraan sanottuna rikastunut, kun olisi tämmöisen käännöksen tehnyt. Ja sitten tämä viimeinen pointti, tämä globaali siirrettävyys, eli nimenomaan se, että kun en kuvaa sitä maksuvälineenä, vaan ennemminkin tässä on tärkeää se, että se on niin kuin helposti siirrettävissä, jos halutaan. Että jos jälleen otetaan tämä pääomavertaus, niin sen ei tarvitse olla sellaista ikään kuin jokapäiväistä käyttörahaa, mutta silloin kun me halutaan siirtää vaikka isojakin summia, niin se on mahdollista ikään kuin sormia napsauttamalla saman tien minä päivänä viikosta toiselle puolelle maailmaa. Että jos mietitään vaikka ihan käteistä rahaa, niin sitäkään me ei pysty siirtämään toiselle puolelle maailmaa hetkessä. Viikonloppuisin on hyvin vaikea lähteä siirtämään omia pääomia toiseen paikkaan, jos tilanne sellaista vaatii. Eli käytännössä meillä on tämmöinen vahva verkko, jossa on satoja miljoonia käyttäjiä ja se on teknologia, mikä on parempi kuin mitään, mitä aikaisemmin sitä on keksitty ja se on sen takia yleistynyt ja ikään kuin se sisäänrakennettu niukkuus siellä luo kanssa sitä kysyntää ja arvonnousua, koska näitä ei vaan voi printata lisää tai niin kuin joissain kryptovaluutoissa, niin niillä ei ole mitään rajaa, että mihin asti ne tulee kasvamaan. Ja nimenomaan se niukkuus on tässä aika mielenkiintoinen, koska niin kuin itsekin yllätyin, kun katsoin, että mikä tämä niukkuustilanne tällä hetkellä on. Ja niin kuin tiedetään, niin noin 4 vuoden väleinhän se halving on puolittanut aina sen lohkopalkkion. Ja mitä se tarkoittaa on se, että noita uusia bitcoineja tulee enää 450 kappaletta per päivä. Ja kun tiedetään se maksimimäärä bitcoineja, mitä ikinä tullaan niin kuin, laskevan kiertoon, se on 21 miljoonaa, niin me ollaan melkein 20 miljoonassa tällä hetkellä. Se kertoo sitä, että seuraavan, onko se yli 100 vuoden aikana,
vaan 5% bitcoineja tulee enää lisää. Eli se luo aika niin kuin vahvaakin niukkuutta tähän järjestelmään, joka ennemminkin näyttää siltä, että se käyttöönotto on tällä hetkellä kasvamassa suhteessa siihen, että missä tilanteessa aikaisemmin ollaan oltu. Ja ihan vaan, että laitetaan kontekstiin se, että kuinka paljon noita uusia bitcoineja tulee päivässä, niin tässä vaiheessa voidaan verrata siihen, että mitä MicroStrategy tekee tällä hetkellä, kun ne ostaa massiivisella määrällä noita bitcoineja tuolta markkinalta, niin jos katsoo viime kuukautta, niiden kuukauden keskiarvo oli 3350 bitcoinia per päivä. Eli periaatteessa tämä yksittäinen yritys imuroi niin kuin 7-kertaisen määrän bitcoinia suhteessa siihen, että kuinka paljon niitä uusia lasketaan liikkeelle per päivä. Mikä taas sitten tarkoittaa sitä, että niitä on vähemmän kierrossa ja niukkuus kasvaa entisestä. Juurikin näin. Ja tässä tullaan ehkä siihen kysymykseen, että niin kuin, minkä takia joku tämmöinen voisi olla arvokasta, niin on ehkä helppoa peilata siihen, että mitä me mielletään tällä hetkellä arvokkaaksi. Ja tässä on periaatteessa 2 eri kategoriaa. Meillä on tuo käteinen raha, mikä me tiedetään, että sen ostovoima laskee koko ajan, mutta sitten meillä on näitä muita kategorioita, joissa etenkin ne, joista koetaan niukkuutta tai jotka mielletään arvokkaaksi, niiden arvo nousee. Me otetaan aikakäsittelyyn tämä raha kuitenkin, koska sitä meillä jokaisella on tällä hetkellä. Ja viimeisen vuosien aikana ollaan nähty, että kuinka sen arvo laskee inflaation myötä. Eli periaatteessa tässä näkyy, että kuinka jenkkidollareita on printattu lisää ja kuinka se rahavaranto kasvaa. Se rahavarannon kasvaminen yleensä tarkoittaa sitä, että meillä on tietynlaista inflaatiota. Normaalisti se inflaatio on ollut siinä 2-3% välissä, mutta se mitä nähtiin tuossa vuoden 2020 koronakriisissä ja 2 vuoden aikana, niin toi rahavaranto nousi 42%. Eli 42% printattiin uutta rahaa jenkkidollareiksi ja se aiheutti ton valtavan inflaatiopompun, mikä me ollaan nähty. Eli jos mietitään seteleitä, mitä meillä on taskussa tai kolikoita, niin meillä on sitä puuvillapaperia tai metalliseosta taskussa, mikä me koetaan, että se on arvokasta ja sillä saa tavaroita ja hyödykkeitä. Me on kaikki ihmiset niin kuin omaksuttu tämä ja se on niin kuin täysin normaalia. Mutta ehkä sitten, jos niin kuin menee näihin muihin kategorioihin, niin fundamentaalisti kun ajattelee, että kuinka me koetaan nämä arvokkaaksi, taide, muoti, viinit, viskit, kultajalokivet tai erilaiset keräilyesineet. Kun tuossa kävin pientä keskustelua ChatGPT:n kanssa, niin itseäkin jollain tavalla niin kun alkoi yllättämään se, että minkälaisia asioita me koetaankaan arvokkaaksi. Ja jos puhutaan vaikka tauluista tuolla taidekategoriassa, niin kalleimmat taulut, mitä niitä on myyty tässä viime vuosina, niin ne on satoja miljoonia per taulu. Ja joka vuosi myydään tuhansia kappaleita tauluja, jotka arvostetaan yli 1 miljoonaan. Ja käytännössä kaikissa noista kategorioista löytyy semmoisia tiettyjä hyödykkeitä tai yksittäisiä kappaleita, jotka arvostetaan 1 miljoona tasolle. Ja jos miettii niin kuin sitä fundamentaalisesti, että mitä siellä Hermesin Birkin laukussa on, niin se on nahkaa ja erilaisia muita täysin normaaleita raaka-aineita, mitä meiltä täältä maailmasta löytyy. Ja jos miettii viinejä ja viskejä, joista niistäkin harvinaisuuksista maksetaan miljoonia, niin niissä on tosiaankin rypäleitä, viljoja, vettä ja hiivaa. Ne on vaan sattunut olemaan joltain oikealta tilalta tai hyvää vuosikertaa ja sitten kun niitä säilöö oikealla tavalla viinikellarissa tarpeeksi pitkään, niin niiden arvo saattaa vielä nousta. Noi kultaa jalokivetkin on tälleen niin kuin intuitiivisesti aika ymmärrettävä. Totta kai ne on arvokkaita. Me ollaan niin kuin opittu siihen, että niillä on arvoa ja ne on harvinaisia, mutta jos miettii kultaa itsessään, niin katoin tilastoa, että kuinka paljon sitä tuotetaan, niin se on joka vuosi kasvava määrä, mitä tuotetaan maailmalla kultaa. Että se tulee koko ajan niin kasvassa määrä kuitenkin lisää. Ja tänään oli justiinsa Maikkarina aamullakin aamu-uutisissa juttua siitä, että kuinka tämä noussut kullan hinta kannustaa lisäämään sitä kullan etsintää ja kaivamista ja sitä kannattaa etsiä myös niistä paikoista, missä se on vähän kalliimpaa vaikka kaivaa, koska se hinta on noussut niin paljon per unssi. Joten se on niin kuin kannattavaa kaivaa sitä ylös. Et jos miettii sitä, että mitä siinä kullan kaivamisessa tehdään, niin periaatteessa sekään ei ole kovin ekologista hommaa. Et eka me raivataan metsät pois alueelta ja tehdään isoja kuoppia tonne maahan ja kaivetaan sieltä kiveä ja pyritään löytämään sieltä
kiven seasta metallia, käytetään siihen paljon vettä siihen prosessiin ja tulee kontaminaatioriskiä ja käytetään paljon energiaa siihen. Niitä alkaa kuulostamaan siltä, että ei sekään ihan ESG-hommaa ole, vaikka me kaikki mielletään, totta kai kullalla on arvoa. Kullan arvon kuuluu nousta ja se on yksi tämmöinen niin kuin turvasatama. Se on yksi paikka, minne pääomaa voi parkkeerata. Niin kun miettii näitä niin kuin fundamentaalisesti, mitä nämä todella on, niin nämä on osittain aika hassuja asioita, osittain myös niin kuin vähintäänkin yhtä likaisia asioita kuin mitä ehkä Bitcoin on. Ja sitten löytyy tämmöisiä niin kuin jänniäkin esimerkkejä, että maailman arvokkain postimerkki, kuitupaperia, painoväriä ja mielellään niin kuin oikeanlainen leima siinä tai jotain muuta, mikä tekee sitä tosi uniikin, niin voi maksaa 8,2 miljoonaa. Sillä on pikkasen enemmän arvoa kuin sillä itse tuotteella tai sillä raaka-aineella on. Tässä oli aika hyvin kiteytetty tämä niukkuus, ja musta tuntuu, että se niukkuus on monille ehkä Bitcoinissa se sellainen asia, mitä ei joko haluta ymmärtää tai ei jotenkin ihan saada koppia siitä, että miten niin se niukkuus olisi millään tapaa arvokasta, mutta kun se vaan on. Jos siellä on tietty määrä jotain asiaa, niin mitä enemmän siinä on ihmisiä koko ajan tulossa käyttää sitä samaa asiaa, enemmän ihmisiä mieltää sen asian jonkun arvoiseksi, niin jos niitä ei tule lisää, niin ajan saatossa mikä tahansa näistä asioista on noussut arvossaan nimenomaan siinä sun fiat-valuutassa, niin minkä takia Bitcoin ei nousisi myös? Kyllä. Jos miettii sitä, että mihin sitten niin kuin isossa mittakaavassa vielä näitä pääomia parkkeerataan, nyt jos sulla sattuu olemaan vaikka 10 miljoonaa tai 100 miljoonaa, mitä sun pitäisi miettiä portfolion näkökulmasta, että kuinka se allokoidaan, niin osakkeet on tietysti ehkä niin kuin se isoin omaisuusluokka, mutta harvoin halutaan allokoida kaikkea osakkeisiin, vaan sitä halutaan hajauttaa erilaisiin omaisuusluokkiin, koska siitä ihan todistetusti akateemisten tutkimusten mukaan saadaan hajautushyötyä silloin. Eli usein saattaa olla sitten kiinteistöjä, tehtaita, maa-alueita, sitä kultaa, taidetta tai muita omaisuusluokkia. Mutta näissäkin on niinku omia haasteita. Jos miettii kiinteistöjä, niistä joutuu yleensä maksamaan niinku jonkunlaisia veroja, niitä joutuu kunnostamaan, niissä on paljon duunia ja sitten voi käydä niin huono tuuri, että jossain vaiheessa niiden arvo lähtee jopa niinku rapistumaan. Ehkä niinku, nyt nähdään, että demografisten muutosten takia saattaa tietyillä alueilla lähtee maa-alueiden tai kiinteistöjen arvot laskuun. Tai sitten voidaan nähdä niin kuin vaikka kullassa, niin kuin äsken käytiin läpi, niin se on aika raskas prosessi kaivaa sieltä maasta, joka ei ole yhtään puhdasta, mitä sille tehdään, koska sitä ei haluta pitää kotonakaan, koska se ei ole turvallista eikä pitää siellä kotona, niin se viedään jonnekin holviin säilöön. Koko tämä niin kuin ehkä likainen prosessi vaan sen takia, että se kulta viedään jonnekin piiloon säilöön, jotta se säilyttää siellä arvoa. Ja toki siitäkin pitää maksaa, että joku säilyttää sitä taas sun puolesta. Eli tähänkin liittyy erinäköisiä kustannuksia. Ja nyt vaan niin kuin yhtenä esimerkkinä, tämä ei tarkoita sitä, että nämä niin kuin muut omaisuusluokat olisivat mitenkään huonoja, mutta just se, että kun näidenkin arvo etenkin tässä niin kuin muuttuvassa yhteiskunnassa saattaa lähteä jossain vaiheessa laskuun, etenkin jos näitä kiinteistöjä vaikka väärältä paikkakunnalta. Eli mä just viikonloppuna selailin noita Suomen asuntojen, tässä on kaikki kerrostalot ja rivitalot ja niiden reaali hintakehitys, eli nehän vahvasti nousi tuonne aina vuoteen 2010 asti, katsoo sinistä viivaa, mikä kuvaa koko maan kehitystä, niin sen jälkeen periaatteessa finanssikriisin jälkeen meidän asuntoihin reaalisesti ei ole kehittynyt kovin hyvin. Tietyillä paikkakunnilla toki, pääkaupunkiseudulla kyllä, mutta koko maata tarkastellen niin ei. Eli periaatteessa vuonna 2010 tehtiin huippu, käytiin lähellä tuossa vuonna 2021, ei tehty enää uutta huippua reaalisesti ja nyt tämän viimeisen parin vuoden kehityksen aikana niin kuin nämä reaalihinnat, eli ostovoima on tippunut selkeästi nyt, jos rahat olisi ollut kiinni näissä kiinteistöissä hajautettuna niin laajasti koko maahan, mitä tämä tilastokeskuksen data kuvaa. Eli tässäkin on niin kuin ongelmia niin kuin siitä näkökulmasta. Ensinnäkin se maksaa yleensä ylläpitää näitä jonkun verran ja sitten jos arvo vielä laskee, niin se ei ole kovin mielekästä. Ja tässä voi olla myös yksi syy, että minkä takia tämmöinen uusi omaisuusluokka, joka nyt on jo niin kuin kestänyt monta sykliä ja osoittanut sen oman toimivuutensa, niin minkä takia siitä saataan olla noin niin kuin isonkin rahan piireissä kiinnostuneita sitten. Tuossa aikaisemmin puhuttiin just siitä, että instituutiot on nyt päässeet Bitcoinin kiinni ETF ja muiden härvelien kautta, niin miten tämä iso raha nyt tällä hetkellä on sitten allokoituneena tuohon Bitcoin?
tosiaan, jos katsotaan periaatteessa kaikkia näitä ETF-jä, kaikkia bitcoineja, mitkä valtiot omistaa tällä hetkellä, mitkä julkiset yhtiöt omistaa, mitkä listaamattomat yhtiöt omistaa sekä sitten nämä bitcoin-minerit, niin päästään semmoiseen kokonaisuuteen kuin 13% näistä bitcoineista. Eli periaatteessa, jos miettii sitä, että kuitenkin ollaan aika niin kuin baby-steppejä otettu siinä niin kuin näiden toimijoiden bitcoinin käyttöönotossa, niin silti ollaan noustu jo tuohon yli 10% aika niin kuin nopeassakin tahdissa tässä nimenomaan hyvin vahvasti tässä viimeisen vuoden aikana. Et jos miettii vaikka sitä, että kuinka paljon ne jenkki-BTF on syönyt niitä bitcoineja, että jos miettii, että se bitcoinin kokonaissumma olisi 21 miljoonaa, niin tässä kuluvan vuoden aikana, siis alle vuoden aikana, yli 1 miljoona bitcoinia on imuroitu noihin ETFiin pelkästään. Ja MicroStrategy on yli tuplannut oman bitcoin-omistuksensa kanssa. Se näkyy täällä 4. listalla. Se on tällä hetkellä pikkasen enemmän kuin mikä tämä oli, mutta vuoteen taidettiin tulla enemmänkin semmoisessa 200 000. Eli nämä on niin kuin valtavia määriä sitten, kun tämä iso pääoma tulee mukaan, miten sitä bitcoinia pystytään sitten imuroimaan ihan eri tavalla kuin aikaisemmin, jos mietitään sitä, että oli enemmän tämmöisiä niin kuin yksityissijoittajia ja pienempiä toimijoita. Ja sen takia tässä nykytilanteessa piileekin se houkuttelevuus, että jos nämä isot toimijat nyt lähtee ottaa käyttöön bitcoinia, niin se on niin kuin todella merkittävä muutos siihen kysyntä-tarjontabalanssiin loppujen lopuksi. Täällä me nähdään, että tämä toisiksi suurin omistaja, täällä on 10 maata listattuna, se on enemmänkin taitaa olla, että siellä on muutama maa, jotka oikeasti hankkii bitcoinia ja osa omistaa sitä sen takia, että niitä ollaan saatu erilaisten takavarikoidien ja muiden seurauksena takaisin. Ja ne ei välttämättä ole 10 maata, jotka on vielä hankkinut, että siellä on joitain esimerkkejä siitä. Ja tietenkin toi El Salvadorin presidenttihan on nyt juhlinut sitä, että bitcoin on 100 tonnia ja he on vahvasti ostanut sitä ja tehnyt isoa voittoa sillä ja jopa niin kuin valtion velkakirjojen korot laski merkittävästi nyt, kun bitcoin oli vahvassa nousussa, että ensimmäistä kertaa kun nähdään semmoista, että valtioita pidetään niin kuin, ehkä niin kuin paremman luottoluokituksen maina sen takia, että niillä on bitcoinia tai että sen arvo nousee, että se ikään kuin se finanssitilanne paranee siellä maassa sitten sen seurauksena. Toki, jotta me nyt ei vaan ylistettäisi bitcoinia tässä jaksossa, niin totta kai hyvä nostaa kritiikkiä ja mahdollisia kompastuskiviä, mitä tässä ehkä saattaa matkan varrellakin tulla vielä, niin mitä näitä nyt on? No tänään aamulla poimin Yleltä nämä kritiikit, nämä 3 pointtia nostettiin aamu-tv:ssä. Bitcoin ei voi arvostaa mitenkään. No kysymys on, että jos miettii niitä aikaisempia kategorioita, mistä puhuttiin, niin millä tavalla niitä maalauksia kuuluu arvostaa, onko niissä joku kassavirta sitten tai joku niin kuin tietty tekijä, että mikä tekee joistain maalauksista 1 euron arvoisia, joistain 400 miljoonan arvoisia, niin niissäkin on niin kuin hieman vaikeuksia arvostaa niitä. Että se arvostaminen on hieman huono kritiikki, että Bitcoinilla on erittäin toimiva markkina, jossa on miljoonia toimijoita, jossa se arvonmuodostus on itse asiassa erittäin tehokasta joka päivä. Ja se muodostuu siellä tarjouskirjassa vähän niin kuin osakemarkkinoilla, että Bitcoinin arvonmuodostus on melko tehokasta siinä mielessä. Sitten nämä 2 muuta kritiikkiä, eli energian kulutus ja rikollisuus, niin periaatteessa kyllähän kaikki uusi teknologia on sellaista, mitä hyödynnetään rikollisuudessakin. Kysymys on just se, että eikö meidän pitäisi käyttää jotain niin kuin hyväksi koettua uutta teknologiaa sen takia, että on mahdollisuus, että joku rikollinenkin saattaa käyttää sitä. Tai energian kulutus, jos miettii sitä, että mitä tämä tekoälyvallankumous on tässä tehnyt, niin sieltähän tulee kanssa niin kuin valtava kysyntä energialle, ja me ei kyseenalaisteta taas lainkaan sitä, että onko se tarpeellista. Jos katsoo taas sitten niin kuin tarkasti, että mitä sillä tekoälyllä tehdään, niin sieltä löytyy varmasti myös niitä aika humpuukin asioita, mihin sitä energiaa nyt käytetään valtavia määriä. Et ehkä siinäkin näkee, että tämä niin kuin digitaalinen vallankumous, mikä tässä on käynnissä, joka koskee niin lohkoketjuja ja bitcoinia, kun tekoälyäkin, niin se vaatii paljon energiaa. Ja Bitcoinin kohdalla se vaatii paljon laskentatehoa sen takia, että se tekee sitä turvallisemman. Mutta onhan tässä sitten noita riskejäkin sen lisäksi, eli tämä volatiliteetti, mitä ollaan historiassa nähty Bitcoinissa, niin se ei varmasti sovi kaikille. Tämä on omaisuusluokka, joka sopii
niille, jotka pystyy niin kuin handläämään sellaista riskiä, mikä tähän Bitcoiniin liittyy ja semmoista volatiliteettiin. Eli tähän pätee sama, mikä muussakin sijoittamisessa, että usein se riski ja tuottaminen jossain määrin käsi kädessä, eli korkea riski, korkeat tuotot, historiassa on ollut korkeat tuotot, ei tiedetä mitä tulee tapahtumaan tästä eteenpäin, mutta näin se on ainakin tähän mennessä mennyt. Ja vaikka kyse onkin 16 vuotta vanhasta omaisuusluokasta, niin siltikin se on nuori, kun jos verrataan siihen, että missä ihmiskunta muuten näkee arvoa, puhuttiin sitten taiteesta tai kullasta tai muusta, niin tämä on kuitenkin aika nuori omaisuusluokka. Me ei tiedetä, että miten tämä tulee menemään, mutta ainakin niin kuin nämä syklit, mitä me ollaan jo nähty, niin on niin kuin todistanut itseään koko ajan niin kuin vahvempana, joka sopii valtavirtaan ja yhä useammalle toimijalle. Sitten tullaan vielä tähän teknologiariskiin, eli nyt tässä viimeisen päivän aikana me ollaan nähty, kuinka puhuttiin siitä, että Googlelta on tullut tämmöinen uusi kvanttisiru, joka pystyy semmoiseen laskentaan, että alettiin pelkäämään sitä, että pystytkö se ratkomaan noin salausavaimet ja siten ikään kuin Bitcoin menee nollaan taas. Mutta käytännössä niin kuin erilaista teknologiariskiä näihin liittyy. Toki Bitcoin on siitä mielenkiintoinen verkko kanssa, että kun se on niin paljon käyttäjiä ja kehittäjiä, että se kehittyy kuitenkin eteenpäin kanssa ja sitä turvallisuusprotokollakin pystytään parantamaan sitä mukaan, kun teknologia kehittyy, että tässä on niin kuin riskejä ja mahdollisuuksia siinä teknologian parantumisessa koko ajan. Toki se toinen teknologiariski on myös se, että mä en pidä 100% varmaana sitä, että Bitcoin tulee olemaan tästä ikuisuuteen se johtava digitaalinen valuutta tai digitaalinen omaisuuserä ja on mahdollista, että joku tulee vielä syrjäyttämään sen, mutta ainakaan tähän mennessä ei ole näkynyt semmoista haastajaa, joka täytyisi ottaa kovinkaan vahvasti. Eli tähän mennessä on niin kuin kannattanut luottaa tähän ykköseen. Eli ainakin tässä vaiheessa Bitcoin on sen digitaalisen pääoman tämmöinen kultastandardi. Mutta koska me ollaan Traders Clubissa ja täällä spekuloidaan asioilla ja niin kuin jotkut kutsuu Bitcoinia spekulatiiviseksi assetiksi, niin mietitään tänään sitä myös, että missä Bitcoinin hinta voisi olla, kun mennään tästä eteenpäin. Mutta ehkä hyvä katsoa myös, että missä se hinta on ollut, jotta me voitaisiin ymmärtää, että missä se hinta voi mahdollisesti olla jatkossa. Kyllä, ja ymmärtääksemme Bitcoinin hintakehitystä, niin voidaan katsoa tästä taulukosta, ja tässä tosiaankin näkyy oikeastaan sama, mitä me ollaan aikaisemminkin jo graafeita tutkittu ja ihasteltu, kun ne syklit on laitettu siihen niin kuin samaan 4 vuoden aikajanaan, niin tämä toimii aika niin kuin junan vessa, ainakin tähän mennessä on historiassa toiminut, että meillä tulee 1 laskuvuosi ja 3 nousuvuotta sen jälkeen. Ja nyt voidaan todeta, että kun vuosi 2022 oli laskuvuosi, niin meillähän on tässä vielä vuosi 2025 aikaa nousta aika mukavasti. Ja tuossa on monta katalyyttiä, mitkä varmasti voi tukea sitä nousua, etenkin jos nämä asiat lähtee toteutumaan sillä tavalla, kun mä itse ajattelen, että ne todennäköisemmin lähtee toteutumaan. Jos tuo jenkkivaltio lähtee tuohon mukaan sillä asteella, miltä se nyt tällä hetkellä näyttää, ja ikään kuin tekee Bitcoinista sitten niin kuin sallitun tämmöisen digitaalisen pääoman niin valtioille kuin varmasti myös sitten vaikka jenkkiyhtiöille, niin tässä voi tapahtua isoja asioita. Et se tarkka ajatushan on tietysti aika vaikea sanoa, koska nämä on osittain myös poliittisia päätöksiä ja niitä saatetaan pikkasen venksata edes takaisin, tai sitten voi olla niin, että se tulee niinku tällä tavalla, kun Trump tulee valtaan, niin asioita alkaa tapahtua hyvin nopeasti. Tai sitten odotellaan tuonne niin kuin vuoden loppuun asti tai jopa niin kuin vuoteen 2026 asti ennen kuin niitä oikeita päätöksiä tehdään tai se ne oikeasti vaikuttaa se niin kuin kysyntää ja tarjontaa sitä kautta, että mitään lähdettäisiin ostamaan valtion toimesta. Et siinä mielessä se on niin kuin vaikea ajoittaa täysin, mutta niin kuin tällä niin kuin nykynäkemyksellä niin se on ennemminkin lähempänä kuin kauempana. Ja totta kai tässä niin kuin sijoittamisessa, kun mietitään tätä niin kuin aikahorisonttia, niin se on siinä mielessä niin kuin helppo ajoittaa ainakin, että Trumpin kausi 4 vuotta, niin siinä aikana varmaan tapahtuu isoja asioita. Et sitä voi pikkasen kyseenalaistaa tässä, että nyt jos tässä tapahtuu näin isoja muutoksia, tulee tuommoisia niin kuin massiivisia toimijoita mukaan tuohon markkinaan, niin muuttaako sitä syklisyyttä jollain tavalla? Ja mahdollisesti vähentääkö sitä volatiliteettia? No ehkä se volatiliteetin vähennys me ollaan jo nähty, että jos katsoo noin kaikki historialliset syklit, niin se on jossain määrin vähentynyt se volatiliteetti sieltä niin kuin alkuajoista koko ajan. Ja toisaalta myös se laskumarkkinoiden niin kuin syvyys on pienentynyt. Jos oli se ensimmäinen laskumarkkina oli yli 90%, seuraavat 2 noin 25%, tämä viimeisin oli enää 75%, että ne on pikkasen vähentynyt jo. Ja varmaan nyt ikään kuin se, että siellä olisi niin kuin instituutiot, valtiot, yritykset mukana, jolla on semmoista niin kuin
jatkuvaa ostotarvetta, niin se mahdollisesti niin kuin tätä seuraavaa laskumarkkinaa voisi mun näkemyksen mukaan hillitä, jos näin tulee tapahtumaan, että ne on siinä mukana. Toki tässä voi käydä niin, että jos tämä tapahtuu nopealla aikataululla, kaikki hyökkää Bitcoiniin mukaan tuossa vuoden 2025 aikana, niin saadaan se semmoinen spekulatiivinen huippu tehtyä sinne, jossa hinta nousee erittäin kovaa tahtia, jolloin periaatteessa silloin ikään kuin varaa sitten prosentuaalistikin laskee aika paljon, oli sitten niin kuin 40%, 50% tai jopa enemmän. Sitten jos lopuksi vielä arvaillaan vähän sitä, että missä se Bitcoinin hinta voisi mahdollisesti jatkossa olla, niin mun ajatus koko tästä hommasta on se, että jos me katsotaan vaikka nyt tätä logaritmisella asteikolla tätä Bitcoinin kehitystä ja näitä syklejä, niin tätä samaa syklisyyttä noudatellen, niin mä uskoisin, että Bitcoinin hinta voisi nyt tässä syklissä, eli ensi syksyyn, ensi vuoden loppuun mennessä kävästä siellä noin 180 000–210 000, jonka jälkeen sitten tulisi taas se niin sanottu kryptotalvi ja tultaisiin sitten se vuoden verran ainakin taas alaspäin ja sen jälkeen lähdettäisiin tavallaan sieltä uudesta kuopasta tekee uutta nousua, mutta se kuoppa ei tulisi enää samalle tasolle kuin missä nyt esimerkiksi vaikka tämä edellinen kuoppa oli, joka oli jotain 16 tonnin luokkaa, niin mä en usko, että se ihan niin alas valahtaisi, vaan että se jäisi sinne niin kuin ehkä sanotaan 50 tonnin hujakoille johonkin siihen, 10 tonni sinne tänne, saattaa arvaus mennä pieleen, mutta jotakuinkin tämmöistä ajatusta mulla on ollut mielessä. Mites sulla? No jos miettii sun arvausta ja miettii just sitä, että miten ikään kuin se pohja tulee ajoittumaan siinä seuraavassa karhumarkkinassa, jos niin kuin miettii sitä, että mä ostan sitten myöhemmin, että se kuitenkin tulee romahtamaan jossain vaiheessa, niin kuin se on aina aikaisemminkin romahtanut. Jos se menee siihen 180 000, laskee se 40%, niin silloin me ollaan about näillä tasolla, missä me nytten ollaan ikään kuin sen seuraavassa karhumarkkinassa, jos tultaisiin semmoinen 40% alaspäin. Ja vaan mielenkiintoinen havainto, että usein jos niin kuin, osakkeissakin ei uskalla lähteä mukaan, tai oikeastaan ehkä indekseissä paremmin, vaikka SP500-indeksissä, että kun sä et uskalla lähteä mukaan, vaan sä ajattelet, että mä ostan sitten seuraavassa laskumarkkinassa, niin se voi joskus käydä niin, että ensinnäkään sitä laskumarkkinaa ei joko tuu, tai sitten silloin kun lasketaan, niin ei lasketa välttämättä edes niin syvälle kuin missä olit silloin niin kuin, todennut sen, että sä odotat sitä ostopaikkaa. Ja niin kuin sanonta sanoo, niin enemmän rahaa on hävitty odottaessa korjausliikkeitä kuin korjausliikkeissä. Mutta sitten siihen mun omaan ennustukseen. Ja mä en lähde ennustamaan ihan noin lyhyttä aikaväliä, vaikka ollaankin täällä Traders Clubissa, vaan mä ennustan ennemminkin sitä seuraavaa 4 vuotta, eli Trumpin kautta. Ja hyvä huomata, että silloinhan me ollaan periaatteessa samassa kohtaa tätä Bitcoin-sykliä, koska tämä menee tässä 4 vuoden syklissä samalla tavalla kuin jenkkipresidentit menee tässä 4 vuoden syklissä. Niin mun oma oletus on se, että jos saa tälleen vielä laittaa niin kuin 3 eri kategoriaa, eli meillä on tämä base case, sitten meillä on tämmöinen niin kuin vähän karhumaisempi arvaus, ja sitten meillä on tämä bull case. Niin se mun karhumainen tai ehkä konservatiivinen arvaus on 300 000, ja se mun base case on 500 000, ja sitten se bull case on paljon enemmän. eli noihän on niinku hurjia tuottoja käytännössä, että 3-kertaiseksi, 5-kertaiseksi tai jotain enemmän seuraavan 4 vuoden aikana. Mutta jos katsoo Bitcoinin historiaa, niin se ei ole lainkaan tavatonta taas. Ja nämä on ehdollisia myös sille, että jenkkivaltio lähtee oikeasti ostamaan Bitcoinia ja muut lähtee seuraamaan sitä. Ja mun arvaus ei ollut edes oikeastaan ehdollinen, eli mun mielestä Bitcoin ei tarvitse valtioita tai yrityksiä noustakseen, vaan se nousee joka tapauksessa, mutta totta kai ne avittaa sitä niin kuin tosi paljon. Eli loppujen lopuksi, jos me ei vielä vaikka nyt sitten ensi vuoden aikana saadakaan valtioita ja yrityksiä ostamaan Bitcoinia, niin se tarkoittaa sitä, että se tapahtuu vaan ainakin mun mielessä vasta myöhemmin, mikä tarkoittaa sitä, että nyt jos se tapahtuukin jo nyt, niin me päästään vaan tavallaan sinne maaliin nopeammin kuin siinä tapauksessa, että jos tätä ei tapahdukaan vielä. Ja nyt nämä kaikki arvaukset ja kaikki tämä tieto, mitä me ollaan tässä nyt pyritty jakamaan eteenpäin, niin totta kai on hyvä tiedostaa se, että Bitcoinhan ei ole semmoinen sopiva omaisuusluokka kaikille. Joillekin se volatiliteetti on liikaa, joillekin se odottaminen on liikaa, joillekin riskit on liikaa, mitä ikinä. Että tällä hetkellä nyt ehkä varsinkin nytten, kun tämä tilanne on mitä on globaalisti Bitcoinin suhteen, tämä niin käyttöönotto on laajaa ja valtiot ja firmat miettii sitä, niin eletään tosi mielenkiintoista aikaa ja voidaan tavallaan lyhyellä eli noin vuodenkin tai tämän Trumpin aikakauden aikana nähdä tosi isoja juttuja Bitcoinissa ja myös totta kai kryptomaailmassa, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö siihen myös liittyisi riskejä. Ja niin kuin tätäkin kun graafia katsoo, niin aina sinne tulee se lasku.
mutta se on hyvä mieltää myös niin, että jos tämä käyttöönotto lisääntyy, volatiliteetti on ajan saatossa myös pienentynyt, mikä tarkoittaa myös sitä, että ne kuopat ja laskut on mahdollisesti pienempiä kuin mitä aikaisemmin. No niin, semmoinen paketti. Toivottavasti kukaan ei pahoittanut mieltään. Toivottavasti joku oppii jotain uutta. Toivottavasti joku sai jonkun uuden aha-elämyksen jostain asiasta, mitä tässä sanottiin matkan varrella. Mielenkiintoinen uusi omaisuusluokka, jonka käyttöönotto jatkuu kovaa tahtia tässä. Että seurataan mielenkiinnolla, että mitä tapahtuu. Ja tosiaan vielä muistutuksena, että housut jalassa ja riskit mielessä. Mä haluaisin nyt tässä jakaa ihan tämmöisen niin kuin Traders Club-komitean ominaisuudessa plakaatin siitä, että onneksi olkoon, sä oot selkeästi tullut tänne ikään kuin tälle puolelle tiimiä, ja tervetuloa mukaan. Bitcoin on todella mielenkiintoinen omaisuusluokka, ja tavallaan se koko ajan se keskustelu, mikä sen ympärillä velloo, niin se herättää tunteita, niin kuin sanoit just, että toivon mukaan kukaan nyt ei pahota mieltä, että me ollaan oltu näin härkäisiä tässä jaksossa, mutta jatketaan keskusteluita sekä kommenttiosioissa X:ssä että missä tahansa muualla. Muistakaa pistää peukkua, jos tämä herätti uusia ajatuksia teissä. Laittakaa muutenkin. Muistakaa pistää kanavaa ja kaikki muutkin Nuunetin somekanavat seurantaa, ja me nähdään sitten ensi viikolla normaaliin tapaan. Vihaisen palautteen voi myös kirjoittaa siihen alle. Saa laittaa nekin. Ensi viikkoon, moro. Hyviä tradeja. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.